enemmän kellari oli tässä. Niin oli tässä. Niin. Raavaniemi oli siihen aikaan niin elävä kylä. Joka talossa oli niin asukkaita ja joka talossa oli lapsia ja niitä oli useampia. Ei yksi eikä kaksi. Mutta lapsenakin oli kyllä seuraa. Oli leikkikaveria ja muuta. Hämäläisen perhe oli iso perhe. Meitä on kaikkia ollut 13 lasta. 8 veljestä ja 5 sisarusta. Ja mie on Pahnan pohjimmainen. Siinä oli paljon, oli näitä sillä eräisen aikaan kun oli siinä Saunila Eemeli oli silloin veli Einon kanssa, ne teki paljon suutaritöitä siinä. Ja sitten meitä oli 20 henkilöä silloin aina ruokaa pöytään käy. Toistakymmentä henkiä kuitenkin. Että se oli iso perhe siinä. Ja kyllä se kovan työn takana oli tämä asia, kun äiti paistoi sitä leipää. 3 kertaa viikossa hän paistoi ruisleipää siinä tuvan uunissa ja 10 kiloja ruisjauhoja meni aina siihen yhteen taikinukseen. Ei siinä leipä pitkään vanhettunut. Isä on. Se oli täältä kotoisin, mutta äiti on Kesälahdelta kotoisin. Olikohan sillä rakotti takapuolen alla, kun se souti Kesälahdelle yöjalkassa? Tämä oli hevospelissä tämä Pekka J. Hämäläinen mennyt sinne ja ottanut tämän Helmi-Marian rekkeen. Ja sitten siinä oli reessä talvipeli aikaan kysynyt siltä Helmi-Marialta, että lähetkö kaveriksi minun elämän matkalle? Että kihlat on tuossa, jos ne kelepaa, niin käy. Jos ei, niin lähet kävelemään tästä. Tämä on yksi versio niistä perimätietuluista. Että näin lyhyellä kosimalla. No eihän tietysti, että nuori tyttö, niin eihän se talvipakkasella. Niin. Äiti oli niin semmoinen lempeä minun mielestään. Mutta oli se kyllä ankara sekki, kun se antoi selkään niin monta kertaa. Se varsin pieksi kaikki pennut. Ja vasemmalla käillä. Äiti antoi kyllä sitä Koivuniemen herraa kanssa silloin, jos jotakin sopimatonta tehtiin. Ja se oli siis tapa Alapiassakin, että se oli aina se Koivuniemen herra siinä uuniranssilla siis siinä valmiina, että jos ei asiat mene hyvin, niin hyvin herkästi tulee. Ja tämä jäi mieleen hyvästi, kun sai sitä kuritusta siitä Koivuniemen herralta, niin se oli siis housut kinttuja tuohon polvien päälle poikettaan ja se vasemmalla kädellä äänä, sitten se kävi se käsi kuin Singeri ompelukone, kun antoi. Ja sanoi sitten, että ei tämä kuritus ole kipiäksi tarkoitettu, mutta häpiäksi. Häpenit eteen, että et toista kertaa tee näitä tällaisia töllön töitä. Että. En minä kyllä osaa moittia itseni.
Olihan se kyllä aika jääräpäinen. Jos se minkä päätti, niin se oli silleen. Mutta en mie selkäänkään isältä sanonut kuin yhden kerran. Ja sen mie muistan. Muistan vielä mitä mie teinkin. Väinö ja Erkki käy kouluun. Mie otin niihin historiakirjan ja saksilla leikkelin kuvat poikkeen. Ja isä kun huomasi sen, niin se antoi siitä minulle selkää. En mie tiedä koskiko se piiska, mutta itki piti. Hän oli sellainen luonteeltaan vaativa. Perheenjäseniä kohtaan oli paljon enemmän vaati kuin mitä naapureilta. Naapureillehan hän oli ankara, kun silloin kun jos jotakin sattui sellaista poikien tekemiä kolttosia, niin hän antoi sitä Koivunimen herraa vähän liiankin kovalla kädellä. Toisenne päin hän oli ymmärtäväinen, mutta hänen sanansa piti totella. Olihan se, niin kyllä se meidät niin kuin neuvoi hirveästi työntekoon. Ja se oli päämäärä sille, jotta ei mihinkään koulutukseen ketään, jotta tässä on leipää ja tässä on työtä. Tämä oli, minulla on kirjoitettunakin jossakin noissa papereissa isäukon muistelmista niistä. Eli se oli suurin piirtein tällainen tilanne. Se oli muistaakseni vuosi 37 syksyä. Isäukko oli siinä, teki niitä puhtetöitä. Ja hänellä oli meneillään tuo tiskipöydän jalustan teko. Hän teki sillä tavalla tämän, että tangot, niihin höyläsi sen kolot. Ja sitten se oli 4 tankoa ja hän sen väliin laittoi vanerin levyn sitten siihen. Hänellä on just höylätty nämä tangot siinä sillensä. Ja nimismies tulee siihen poliisikiiskisen kanssa ja sanoo isäukolle hyvää illan toivotettu, että pyssyksiä teet. Pyssyä me tässä teen. Kuulemma suojeluskunta laitettiin rakentaa näitä pyssyjä ja tussareita siellä ja harrastaa ampumista. Ja nimismies jatkaa siihen suurin piirtein tällä tavalla, että millä se rööväämään sinut? Millä se hakemaan sinulta 1000 markkaa rahaa sitä ampumajan rakentamista varten? Isäukko sanoi, että ei ole rahaa, ei tule mitään. Ja miten se tyhjä meidän ryöväät? Niin siitä sitten, minä kaikkea ihan tarkalleen muistan niitä sanontoja, mutta se nimismies sanoo sitten isäukolle, että se on paskahousu. Isäukko rauhoitti tukaisen, että ruotuuhan mies housussa paskata. Nimismies jatkaa, että se on punikki. Punainen on koko kylä, kun ei ole yhtään suojeluskuntalaistakaan koko kylässä. Ja sitten se siinä Kiiskinen rupesi esittämään sitä, jotta annetaan luvaa, jotta tukkia ottaa metästä. Isäukko sanoi, että ei, mässä on tukkijakka, se on. Tukit on myyty ja rahat on juotu, että ei tule siitäkään yhtään mitään. Nyt, jotta ei. Ja siinä minä kaikkea ihan tarkalleen muista, mitä kaikkea siinä sitten kierteli niitä sanontoja. Mutta tyhjin käsihän se
Romuheikki joutui lähtemään pois silloin sieltä. Sitten kun se oli lähtenyt pois, niin isäukko sanoo meille, että jos se olisi asiallisesti sanonut sitä, että minä läksin pyytämään avustusta siihen apuamajan rakennustarpeeksiin, niin olisinhan mä sen 1000 markkaa raskinut antaa, mutta kun ne röyhketit tulee, sanoi ryöväämään tulee, niin sanoi, että se ei käynyt minun luonnolle yhtään ja sen takia minä en siihen suostunut. Jotakin onhan se Romuheikki kahottanut isältä niin kuin ulos mittoomaankin. Mie en tiedä, että oliko ne veroja vai mitä. Niin se oli sitten sanonut, että mitä tähän paperiin kirjoitetaan. Isä oli sanonut, että kirjoitan maamme laulu. Ei se niin kuin äkkipikainen ollut, mutta kaho jos se niin mistä otti niin kuin itsensä, se suuttui. Ja sitten se oli viikkotolokulla, että se ei kenellekään virkana mitään. Ei äitillekään. Tämä jäi minulle mieleen sitten, kun minäkin rupesin jo olemaan vähän liikekannalla aina käymässä siellä. Ja tämä yksi asia, joka suurimmalle osalle on meille se, että se kiroilu, se tahtoo tulla melkein ensimmäinen, kun oppii ihminen puhumaan. Minulle vanhemmat velipojat sanovat sitten, neuvovat ihan hyvällä mielellä, että kuule Erkki, pyri siihen, jotta et kuule, kiroile isän kuullessa. Sanoo, että kun isä ei kiroile, niin ei se saa lastenkaan kiroilevaa. Se oli sellaista, että siellä joskus joutui narrattavaksi ja joskus oli sellaista, että ne minun käski jotakin tekemään ja neuvoivat sille, että millä tavalla saat sitten syyn toisen päälle. Nuorimmailla aina tahtovat teettää kaikki näitä pieniä ilkeyksiä. Kyllä minä muistan, minkälaista se oli. Kaikki lellittel, veljekset ja sisarukset ja neuvovat kaikille maailman hyville tavoille. Lainausmerkeissä. Kuten laulamaan, kaikki pilekkalaulut, milloin kellekin piti laulaa. No lapsan tekee työtä käsketty. Mie oli valmis kuin partiopoika. Pekka oli sellainen oikeutta harrastava, eikä sallinut sitä vääryyttä. Joskus tuli Pekan kohdalla sitä niin sanottua välien selvittelyjäkin jopa, että Pekka oli kiivasluontoinen. Minulle kerrottiin sitä, serkkupoika sanoi, että se oli kyllä niin rauhallinen ja hyvä mies, mutta se ei sallinut sitä vääryyttä yhtään. Se piti olla miehen sanansa takana, että mitä puhuu ne sillä. Pekka oli paras veljes. Neuvo työntekoon kunnolla ja neuvo kunnolla ne rallilaulut. Otto oli vakavampi luonteeltaan yleensä ja ei ollut niin suur noissa huvitilaisissa tanssiloissa käyvä ollenkaan kuin
nuo toiset. Kyllähän minäkin apua sain niin odolta kuin sain muiltakin, kun milloin semmoista tarvii. Kun ei ollut liian isot vaatimukset. Martti oli sellainen, meitä on verrattu aika paljon luonteeltaan muutamia ihmisten taholta aika lähellä toisiamme. Että siis ei millään tavalla olla oikein suuna ja päänä kenellekään. Yleensä, miten minä osaisin selittää nyt. Ne tilanteeseen sopeutuvat luonteet meillä. Martti oli vähän semmoinen niin kuin hias liikkumaan työn perään. Siitä oli aina isällä sanomista sitten. No Väinö oli sellainen, minä sanon luonteeltaan, vähän kipakampi sellainen, äkkipikaisempi kuin toiset veljekset, joka jo oli paljon Pekallakin sitä, että samaan tyyppisyyttä, että ei siinä auttanut Väinönkaan niin mennä paljon pärähtelemään, kun se olisi antoi takaisin kaksin Kalleen. No Väinö oli vähän semmoinen niin kuin toista muuta näistä veljeksistä. Se oli vähän niin kuin ylöpinpikki, noin ja ei me Väinön kanssa niin paljon oltu kuin näin muiden veljeksien kanssa. Viljo oli siis, hänellä oli taipumus ja pyrkimys siihen vähän niin kuin parempaan sukuun ja siihen pyrkimys, että hän on olevinaan niin kuin aavistuksen verran ylempänä kuin luonteelta kuin meikäläinen. Että miten minä tuossa se oikein selittää, että hänellä oli taipumus päästä niin sanottuihin parempiin seuroihin enempi kuin monella muilla meidän veljeksillä. En minä nyt osaa moittia veljenä häntä sen enempää kuin muutenkaan. Jokaisessa meissä on omat vikamme ja omat hyvyydet. Eino oli sellainen silloin aikoinaan, hän oli käsistään taitava. Miel tekee lyhyesti sanomaan, hän teki käsitöissä kaikki, mitä hän halusi. Paljon oli sellaista, että ne toiset teki, mitä osasivat, mutta Eino teki, mitä halusi. Minä olin Veikan tyttö. Se kun tuli aina kotiinkin, jotta sen minä muistan vaan, eihän minä kovin vanha ollut. Niin se tempasi minut syliinsä ja sitten se sanoi, että nyt Veikalle pusu. No miehän sylkäsin. Niin sanoi, että ei tuolla tavalla se pitää olla tavallinen. No miehän oikein kuakistelin sitten ja sitten sen rakapallon rymyttäin sille sumulle. Silloin kun minä ollut kahdotta, minä olen oppinut kävelemään ja Eino teki suutartöitä kotona. No miehän ollut aina sitten
näplimässä siellä, niin sehän oli sitten keskelle lattiita minut pannut istumaan ja mekohelemasta naulalla lattisen kiinni, jotta en päässyt sinne ilkeyttä vääntämään. No, hän oli sellainen keskinkertainen mies. Työmiehenä oikein hyvä siinä suhteessa, että ja lasten isänä mie en ainakaan niistä pysty moittimaan yhtään mitään kummastakaan suhteessa. Niin se oli, hänellä oli raskas lasti siinä suhteessa, kun lapset jäi pieneksi. Silloin kun hänen vaimonsa kuoli 45 syksynä. Niin tämä Kaija, nuorimmainen, jäi 2-vuotiaaksi silloin. Eikä Heinokaan ollut vielä kovin vanha. Kyllähän Jussikin oli aika tärkeä. Niin, no Jussihan sitten eihän se sitten ennen ollutkaan niin kuin Alapäässä. Sehän muuttui sitten niin kuin tuossa, kun oli se vanha mökki tuossa mäen päällä, niin sehän asui siinä. Aikko täti oli sellainen, niin kuin se on nytkin vielä, niin sellainen sanavalmis ihminen, että hän ei jäänyt sanattomaksi oikeastaan paljon missään. Hän osasi aina sen huumorin kääntää päällimmäiseksi. No Erkin kanssa myös sitten tanssiloissa käytiin. Miekin opin vähän niin kuin pyörähtelemään. Silloin ei ollut kyytiä, niin sitä käveltiin ja Pihlaniemelle vennellä souvettiin. Ja täällähän kun oli paljon poikia, niin aina 2-3 venelastia oli poikia ja mie tyttö yksinään niiden seassa. Eikä meille riitoa tullut. Hipotäti oli silloin nuorena ihmisenä aika sellainen hyvävoimainen ihminen kaikin puolin. Ja siis en oikeastaan voi sanoa, että hän olisi suuremmasti eronnut muusta nuorisosta. Irja tätille minä sanon sen, että niin paljon kuin mieli tekee sanomaan suoraan, niin sillä oli hyvin suuri taipumus siihen, että niissä pikkuaskareissa laistaa. Ja Aino joutui monta kertaa sitten tekemään niitä. Että luonnetta Irjalla en voi moittia ne muuta luonnetta millään tavalla. Että se oli hiljaisin, siis tarkoitin Lypiä, että hän oli hiljaisin näistä sisaruksista. Hän oli paljon, esimerkiksi niissä kotitehtävissä, niin hän oli paljon enempi äidin apuna siellä tupapuolella kuin mitä Hilja. Hilja taas oli enemmän paljolti siellä karjanhoitopuolella. Että se ero niillä oli. Hän oli luonteeltaan hyvin sellainen alistuvainen. Ravintopuolesta minä sanon sen, että siellä hyvin harvoin oli voilautanen ruokapöydässä, että leivän päälle sitä voita laitettiin. Jos oli keittoruokaa, vaikka ei ollut muuta kuin tämä perunasose, jota potaattihutuksi sanotaan kanssa. Jos oli sellainen, niin voilautanen ei tullut pöydälle.
suolakallaa siellä kyllä jatkuvasti oli sitten siinä ja siellä, että se kalaruokaa siellä oli aika paljon. Kyllä se sellaista oli hyvin puutteellisissa olosuhteissa elämistä. Esimerkiksi eihän niitä ollut aina, niitäkään vaatetuskaan ei ollut millään tavalla aina oikein pyhä seutu, pyhä vaatetus. Ja työssähän siellä piti ruveta käymään jo viimeistään 10-vuotiaasta saakka siellä pellolla olemassa. Sitä piti heti lähteä töihin, kun vaan kynnelle kykeni. Kyllä miekin 7-vuotisena kävi jo lehmiä lypsämässä. Ja se oli, joka hommahan se oli tartuttava, mihin vaan kykeni. Sitä pelättiin kovasti ja seurattiin lehtilöistä. Alapiassakaan ei ollut radioa silloin, että ei tiedetty muuta kuin mikä lehtilöistä niitä. 39 oli ne Utissa ne suuret kertausharjoitukset siellä. Ja siellä oli minunkin velimiehiä, Otto ja Martti ja Pekka. Tämä Marttihan lähti vakinaiseen silloin syyskuussa 39. Sitten silloin talvisota-aika, niin Marttikin joutui sinne Aittojoen suunnalle sinne niitä torjuntaporukoihin siellä. Niistä minulla ei ole suurempaa kuvaa. Sen verran Otto sanoi vain silloin talvisota-aikaan, kun Ottokin oli Kollaanjoella ja hän haavoittui siellä. Että niin kyllä joskus oikein oli väsynyt, niin hän potki hankeen vähän kuoppaa siihen ja siihen kaikki varusteet päällä nukkumaan. Hankeen. Että se oli pojat väsyksissä silloin unenpuute oli valtava ollut niillä. Se oli sellaista pelonsekaista aikaa kaikin puolin. Mutta siitä huolimatta niin isä sitä työn touhua ja maanviljelystouhua talvella talvisota aikaan, niin mie ja Väinö myöhään jouduttiin ajamaan sieltä mutaa peltoloille. Isä tehdään vain töitä, että ei se suremalla kuitenkaan tämä aika muutu. Ja pakettia läksi joka viikko. Äiti paistoi lanttukukkoja, kalakukkoja ja joka veljekselle se paketti läksi. Veli Pekka haavoittui. Minä en muista, se oli muutama päivä ennen joulua siellä. Siis luoti meni tuosta läpi ja katkaisi tuon luun. Niin hän ei ollut sairaalassa sitten muuta kuin laittoivat hänelle sellaisen niin sanotun lentokoneen tähän, jotta se käsi oli suurin piirtein tässä asennossa. Ja siinä hän tuli ja kotona paranteli sitten siellä. Ja sitten jäljestäpäin mie kuulin, kun kertovat, että se oli Pekka sanonut silloin, kun lähti sitten topuislomalta pois, jotta hänellä on sellainen tunne, että hän ei tule enää takaisin elävänä sieltä. Se tuli sinä päivänä huhuna, kun päättyi talvisota.
silloin sieltä. Sitä toivottiin kovasti, jotta kun ei olisi totta, kun ei olisi totta. Olkohan se, jotta tuli kirkkoherravirastosta kirje. Niin minä muistelen, että kirje tuli. Hän sai todennäköisesti tarkkaan ampujan luodin päähänsä, että se meni tästä näin poikettaan tuosta aivojen kohdalta. Ainoa puoli siinä, jos ajatellaan siis järkevästi, niin on se, että hän ei kerinyt kituumaan siinä, niin kuin moni invalidi sitten joutui kärsimään. Kyllä se kaikkein eniten näkyy äidissä. Ja kai näkyy se niin kuin isässäkin jonkin verran, kun sehän oli niin kuin, että se olisi suvun jatkaja tilalla, Pekka. Ei ne oikeastaan siis sille se kumpikaan mennyt shokkiin. Ne oli siis, tietysti näki kaikesta, mutta kuitenkin, jotta heillä ei tullut sitä toiminnan puutetta. Toiminta olisi loppunut. Kaikella tavalla sitten sitä. Minä sanon omasta kohdasta, että minulle se oli kyllä raskas. Pekan kuolema, kaatuminen. Itkin. Tunnustan ihan suoraan, että minä itkin. Ei. Monta kertaa minä muistan yhden kerran. En muista, onko me 2 tai 3. Se oli sellainen pakkaspäivä, pakkasta aamuisella jo päivällä oli jo lämpöisempää. Sehän oli tietysti pakon sanelema se kaikki toiminta siinä, että kun lähdettiin sinne. Että ei ollut helppoa henkisesti. Hevosilla mentiin jäätä myöten Kelmäen kirkolle. Siellä oli ne sankarihautajaiset ja 18 siunattiin samalla kertaa. Olhan se vakava tilaisuus. Kirkko oli kyllä aika täynnä ihmisiä. Vielä muista, että olko silloin muita tunnettuja samalla. Mutta tämä
Pekan vaimon veli siunattiin samalla kuin Pekkakin. Eikä siinä ollut monta päivää eroa, kun ne menivät. Tämä Helvi veli kun kaatui, niin Helvi sai Pekalta kirjeen sitten, että Pekka ilmoitti, että se on kaatunut. Olikohan se ihan viimeisiä kirjeitä, kun Pekka kaatui sitten maaliskuun 7. päivä. No miten se on? Mihinkäs heittään aseta? Milläs minä nyt kaavan, että saat tän ruuksin? Kyllä se tuupas. Niin, mutta se tässä kun se on, niin se ei ole niin kuin tää hauvan kukka. Siellähän niin väliraha-aikaa oli sitten elämän ihan niin kuin normaalia. Mutta oli tietysti pelko, jotta tuloako uusi sota. Ja joutuuko taas kaikki lähtemään. Meitä oli, siis siellä toisessa divinossa oli vaatimattomasti vain 5 veljestä. Otto, Väinö, ne oli samassa pataljoonassa. Ja sitten Martti oli siis Jere 7 Oton ja Väinön kanssa. Me oli 49 ja veli Jussi oli tykistössä siellä. Äiti piti pyhäkoulua ja sitten kun niitä oli paljon niitä pyhäkoululaisiakin, niin sittenhän me oltiin karttupiilosta siellä ja sitten kun ketä oli niin kuin kylän poikiakin lomalla sieltä taistelutantereelta, niin nehän tuli meidän kanssa piilosille sinne. Se kun oli se vanha navetta ja siellä yläkerrassa siellä oli hyvät piilopaikat. Siellä sitä oltiin sitten. Ja meistä se oli hirmu mukava, kun ne isot pojatkin tuli sitten meidän kanssa piilosille sinne. Yrjö Lari Inkeristä. Se niin oli sotavanki ja sitten se oli Alapihassa töissä. Olihan se 2 vuotta. Ja hyvin mukava mies oli. Ja työteliäs mies. Se oli ihan kuin perheenjäsenenä Alapihassa. Ja sitten se rupesi sairastelemaan ja se joutui sitten poikkeen ja sitten lähtiessäkin vielä sanoi, että kyllä hän vielä tulee käymään.
Mutta ei ole näkynyt vielä. Kyllähän se jonkun verran yleenti siis mieltä ja antoi uskoa, että siinä joukkueessa, kun oli 3 kappaletta näitä Mannerheim-ristin ritareita, missä Väinö oli. Ja sen verran minulle on kerrottu sitä muualta päin, että Väinö oli Ehrnroothin luottomies. Silloin nyt jatkotuota aikaa, lähinnä perääntymisvaiheen aikaa. Kerrottiin sellainenkin tapaus siitä, joka koskee paljon Väinöä, että siellä oli tämä Ehrnrooth laittanut partion. Minä en muista, oliko se Äyräpään puolella vai oli se tässä Vuosalmen puolella sinne partio ja sillä nuori Vänrikki johtamaan sitä, että siis se partio siellä oli kai tarkoituksena käydä naapurin puolelta hakemassa sotavanki. Mutta siitä retkestä ei ollut tullut mitään, niin se mies, joka kertoi minulle tämän tilanteen sitten, niin se oli sanonut tälle Vänrikille, että ja seuraavan kerran, kun minä laitan partion liikkeelle, niin Hämäläinen on partion johtaja ja sinä olet rivimiehenä. Vänrikki. Väinö oli kersantti silloin. Kyllähän silloin sodan aikaan niin äiti aina kauhulla odotti niin kuin postin tullo, että tulloko mustareunaisia kirjeitä. Kun silloinhan kun sota-aikaan kun ne ilmoitti niistä kaatuneista, niin nehän on mustareunaiset kirjeet. Hän ei kyllä suuremmasti näyttänyt sitä pelkoa siis tuossa käytöksessään. Mutta hän sanoi joskus, nyt jatkosota-aikaa minullekin kun meidän lomareissulla aina juteltiin. Sanoi, että hänellä on valtava pelko jatkuvasti päällä. Ja sitten se sanoi, että kyllä hän pyrkii siihen, että hän rukoilee joka ilta nukkumaan käydessään, että Jumala varjelee, jotta pojat selviäisivät sieltä sotahommista terveenä pois. Kyllähän se niin kun oli huoli ja hätä, niin sitten se terveyskään ei ennen ollut niin vankalla pohjalla. Sehän rupesi niin kuin sydän sitten reistailemaan. Ja niin, eihän se sitten äitikään niin sodan jälkeen niin monta vuotta elänyt. 48 kuoli sitten. Ja 44 loppusota. Tämä on minunkin käsitys se, että jos ihmisellä on jatkuvaa pelkoa, sille tulee sydän rasittuu liikaa. Ja tämä on minun henkilökohtainen käsitys, että sota-aika vei minun äitini ennenaikaiseen hautaan.
ei ne sotahommista puhunut koskaan. Mie on sitä mieltä, että hyvin harva, joka sieltä tuli poikkeen, niin kertoakaan mitään. Mut kyllä kai se jokaista muutti. Ajattelemaan toisella tavalla, elämään. Ainakin mie käsitän silleen. Ja tämähän oli sellainen tilanne sitten, kun tultiin pois sotahommista meitä 4 veljestä. Sitten tultiin Alapihaan Otto, Martti ja Väinö ja mie. Ja sitten siellä oli totuttuneille siviilioloihin ja ensistäänkin. Ja sitten kun oli viljoja puimatta siellä, niin me mentiin sitten porukalla puimaan sinne. Ja sitten kävi sellainen tilaisuus, että sitten puimakoneesta katkesi tuo tuulettaja remmi, jotta se ei toiminut se puimakone silleen. No isä lähti Oton kanssa sinne tuvalle sitten liittämään sitä remmiä ja minun 3 veljestä siinä. No eikös meillä tullut se mieleen, että nyt pitää ruveta kokeilemaan, kenellä on minkäkin verran sitä energiaa siellä ja sitten painimaan. No siinä sitten painittiin ja siinä heitettiin kaveri, pyrittiin aina heittämään kaveria siihen olkikassaan, mikä oli puimatonta viljaa, että siinä sitten kokeiltiin vuoron perään kuka milläkin tavalla ja kyllä siinä aina pyörähti milloin kukakin veljes meistä, että Ottohan on kaikkein vahvin meistä, että Ottoja ei saatu siitä keperetty siihen. Mie menin naimisiin sitten. Olin tuolla Kumpurannassa. Ja sitten tulin takaisin tänne. Mie olin tässä muksuhen kanssa vaan viikot. Mies oli leipää tienomassa. Mies rupesi sairastelemaan ja sille tehtiin lämpöleikkaus. Kai verenkierron takia. Ja eikä se parantunut siitäkään. Ja sitten joutui niinku uudestaan sairaalaan ja se olisi kai niinku uudelleen leikattu. Mutta se huono niin paljon ja ei sille tehty mitään leikkauksia sitten. Kun se lähti silloin viimeisen kerran sairaalaankin, niin sanoi, että eihän ennen takaisin tule. En mie yksin jää. Olla mulla 5 kaveria. Se mies kun kuoli, niin kas sitten mie ilmoitin sen hänen äitille ja niille veljille. Ja ne tuli sitten käymään täällä. Niin Anoppi sanoi minulle, jotta ensimmäisestä nyt pitää mökki myydä. Niin mies sanoi, mökki ei myydä. Mie en kenenkään nurkissa ole. Olin mie pidättäväinen kyllä. Eikä ole vieläkään mökki lähtenyt. Niin pitkään kuin mun jalka kantaa, niin mie en tästä lähde mihinkään. Onhan se kyllä. Joka päivä ajattelen, että millä
tavalla tästä mennään eteenpäin. Ja minä soitin sosiaalitoimistoon, jotta myypä ne halakoja. No ei heiltä myyvä halakoja. Minä sanoin, no annetaanko ilmasi? No ei. Niin minä sanoin, no laitaanko minä pennut uunielä mitä uuniin? Ei sitä saa tehdä, ei sitä saa tehdä. Minä sanoin, no mitäs minä sitten tien? No se ajatteli vähän aikaa ja sanoi, jotta no hän soittaa karsistolle, jotta käy mittoamassa halakoja. Se kysyi, että minkä verran. Minä sanoin, että kun minä yhden motissuan. No, hän soittaa karsistolle, jotta tullaan mittoamaan niitä. No milläs pelin te osaatte ne pihaan? Minä sanoin, se ei ole teidän homma se. Minä vaikka kannan ne pihaan. No, sitten minä karsistolle soitin, niin sanoi, jotta kyllä se Malisen Arvo tuop ne puut pihaan. No, mie on nyt niin kohta 40 vuotta odottana laskuun, mutta ei sitä ole vieläkään tullut. Puut tuli ja ne on poltettu. Mie kiersin mäessä taimeistutuksessa. Lomittamassa kävin karjatiloilla. Mansikkapellolla kerämässä mansikoita. Sitten mie sitä postiin jylläsin vähän aikaa. Sitä sota-aikaa oppi pitämään puolessa, kun sitä sai joka hommassa olla. Sen takia minä kai enemmän tykkäänkin noista mieshommista kuin naishommista, kun sota-aikaa joutui tekemään ne mieshommat. Sillä tavalla elää. Ihe kun syöt, niin Jumala elättää. Niin ne sanovat. En tiedä, onko siinä perä. Kyllä siinä vaan joka päivä syödä sai mahansa täyteen. Mutta eihän sitä kyllä niin vuotteilla komisteltu. Tämä on yleensä, minä tunnustan sen, että se on ollut minunkin kohdalla, niin kuin varmasti on monen muunkin kohdalla se, silloin kun omat lapset on pieniä, miehen pitää käydä töissä hakemassa leipää, eli rahaa, jotta saa lapsille leipää. Mutta sitten kun minä jäin eläkkeelle ja lapsenlapset oli pieniä, sitten minä nautin siitä oikein. Ja mieli tekee sanomaan se, että minulle ei mikään ole tuonut sen suurempaa iloa ja tyytyväisen tunnetta kuin sen, että kun pienet lapset hyväksyy minut sellaisena kuin minä olen. En ole tarvinnut niille teeskennellä. Oonpa ajatellut monta kertaa, että kun niillä nyt olisi parempi elämä ja onnellinen elämä. Ajatellaan, että neljäkymmentä 45 vuotta taaksepäin, niin jokaisella näillä on niin parempi olotila kuin mitä silloin minulla oli. Mutta hyvä, että omillaan tullaan toimeen vielä näin vanha akkakin.